Mun nimi on Tikkasen Antti ja työskentelen semmoiselle suomalaiselle tietoturvayritykselle kuin F-Secure. Ja halusin kertoa teille, minkä takia mä oon mukana Moogin toiminnassa. Ja varmaan se tärkein asia on ne ihmiset, joita täällä tapaa. Ja eikä oikeastaan pelkästään sen takia, että täällä tapaa pääsee juttelemaan monien fiksujen ihmisten kanssa, vaan se, että ne ihmiset ja ne organisaatiot, jotka Moogin toiminnassa on mukana, on niitä ihmisiä, jotka pystyy tekemään muutoksia ja pystyy muuttamaan sitä, miten internet toimii, miten ne viestintäjärjestelmät, mitä me käytetään, toimii. Jos semmoinen työ kiinnostaa, niin suosittelisin, että tulkaa tutustumaan meidän toimintaan. Moog organisaationa toimii oikeastaan vuoden ympäri. Meillä on monia työryhmiä, me tuotetaan monia dokumentteja, mutta 3 kertaa vuodessa meillä on tämmöinen tapaaminen. Ja tapaamisessa meillä on yleensä 3 päivää ja 3 päivänä 3 esitystä samanaikaisesti. Ja se, että näitä tapaamisia tai kokouksia on niin usein, mahdollistaa sen, että meillä on paljon ajankohtaista asiaa näissä kokouksissa. Eletään nyt kesäkuuta 2014 ja on muutama viikko siitä, kun Heartbleed-haavoittuvuus OpenSSL-kirjastossa tuli julki. Ja nyt muutaman viikon päästä meillä on oikeastaan ne ihmiset, jotka sen löydöksen takana oli kertomassa siitä tapauksesta. Ja tämä on oikeastaan aika harvinaista eri organisaatioiden toiminnassa. Toinen juttu, mikä meillä on erilaista, on se, että useat näistä esityksistä on suljettuja. Eli sinne ei sallita pääsyä lehdistölle, joka on sinänsä haaste, mutta oikeastaan tarjoaa näille esiintyjille mahdollisuuden kertoa niistä asioista, mitä ne ei muuten pystyisi kertomaan. Ja ne on usein niitä kaikkein mielenkiintoisimpia asioita. Ja kutsuisinkin oikeastaan kaikki teidät tutustumaan meidän toimintaan ja tapaamaan mielenkiintoisia ihmisiä ja kuulemaan mielenkiintoisia esityksiä.